Joku Kaljanen. Voitko alkaa? Joo, aloitettu. Jatkuu siis. Eikä nyt me tehdään tää superpuuro ammattikoulun aamupala tai miten tää menee. Elikkä sielläkin on ollut spagetiksi laitetaan vielä auttaneiluja. Eli laitetaan nyt perkkeleen niukasti laitetaan molempia saman verran. Tollain summa mutikassa. No ihan hyvä, että vielä vähän lisää. Noin, sitten laitetaan se kunnon annus sokeria. Että tulee se makupintaa, että ne niinku syö sitä lapset kiinni. Ei ihan kiljoa tähän, mutta sinne päin kuitenkin. Kunnon sokeripinta, että se niinku maistaa sen yrttiseoksen. Sitten sinne tulee kanimapiirakka, sylspaaren. Sieltä tulee vähän isompaakin nälkään saasta tätä näin syödä. Oi vittuun. Sitten laitetaan tomaattikastike. Tästä näin ihan kylmästi luraalossa. Se voi tulla pintaan, mutta ei se haittaa. Sitten sinne menee kiinalaista teetä. Tää on perkeleen kannesta. Kallista. Nyt minulla on kaikki purret. Oikein tämmöstä tulista maustetta perkeleen vielä tarvii. Sitten jos tätä perkeleen hyvää soppaa ei syö lapset, niin laitetaan se kaakaojauhetta niin kun näkyy, niin se tuo semmosen niin kun suklaisen tuoksun sinne. Niin varmaan menee kyllä vaikka jos vähän tetsää niinku vähän paskempikin nälkä. No niin. Sitten se menee vähän lisää ketsuppia. Laitetaan se sitten jotain ketsuppia kylmästi. Tää on niinku vähän semmoista mansikkaista ruokaa. Sitten se menee jauhot, tehdään sitä vaikka piirasta. Eikö piirasta siis? Noin. Sitten sohkanalla aletaan vaikka kiire. Karo. Koita tupakki. Otetaan tupakkitauko tässä vaiheessa. Pakko mennä tupakin löy. Palaa naama. Ei oo paljon mitä palaa. Sitten laitetaan matsikirjaa, eli siis 8 millilitrassa yskeltäräkettä. Kunnon pontikka kanpannu, no niin. Siinä paistuu jauhot suklaajauheessa, täytyy sekoittaa, että sieltä tulee semmoinen suklaapiirakkainen tuoksu. Se syö kaikki, se menee niinku kuumille kiville. Vähän lisää. Ottaa se vaikka kiire. Vähän lisää suolaa, menee lusikkakin sinne. Noin menee. Sitten sitä peräsalaattia nyt puhuttiin. Antaa se maistaa omaa lääkettä, tätä voi myös lapsetkin syödä. 10 sekkaa. Piirakkaa, katkarapuja. Ja 10 sekkaa. Nyt menee katkarapu purkki, menee kokonaisen. Oi ei vittu. Vähän